Se on se sniperi varmaan taas siellä jossain, jossain sokeritehtaan siellä taaemma. Vihollinen. Mä meinasin, että oliko se tota huti-granaatti. Ei, kyllä mä häntlään nää granaatit. Onko se tässä näin? On se tuo alhaalla. Kuuluu se jätkä ääni. Heti granaatti. Mä otin damagea siitä. Oo paikallas. Älä liiku. Mä meinasin, että... Se ei kuule kuin yhdet jalat. Noniin, nyt sun vuoro liikkuu. Mä rivaivan. Siis sen deitin, se deiti saa hoitaa se. Ei kun mä menisin, että jos se kuulee yhden jalan äänen, niin se luulee. Saatko sä sitten rivaivat? Missä se kohtaa se on? Tai ehkä siinä portaat täällä. Mä liikun nyt. Joo. Mä oon paikallani. Noin, nyt se tulee varmaan ylös, kun se luulee, että kuolin. Hyvä. Toi taktiikka toimii siis. Ai saatana kyllä. Ollaan me kunnon taktiikkoja. Vittu. Kyllä se rupeaa se 300 ja 500 tuntia armaa tuntumaan hyvin. Taat ite kyllä itse hoitaa, koska mun on nyt on... Onko se yksi äijä vielä on? No se varmaan tuo... Mäkään hakee vaikka se. Vaikeaks se? Mäkään hakee. Mä voin tulla sitten. Mehän voi vittu...